Fare un mega iscritto in modo e vai, io sono il Satanè, sono il Satanè. Cata kuuntele, jos ette ole vielä kuunnellut, ja laittakaa tykkäys. Ja tyyt kukunut! Hei, kuka sä oot? Soika päivä, armeijan ruoka maistuu paskalta. Meillä ei ole mitään aamu- ja halbro. Me ei mun mitään, emme mitään perunamuksia, me ei ole perunakitto. Tää vielä herkii, mulla on perunavettä. Mielipide roskis. Haisee paskalta. Löytyykö YouTube-massi? Ei ole. Uskaltaisitko kiipeä tonne? Pääsetkö? Ei kannata, siitä tippuu. Rahaa. Ei oo, mulla ei oo rahaa. Ei kun. Mä oon käyttänyt kaikki YouTube-massit. Meppäs käytämään sitä mukaan epäsovellista materiaalia näin julkisilla alueilla. Jos käyttänyt ihan idioottimaisesti apinoit. Meppäs käytämään häpeämään. Häpeämään. Verbonen joutu tänäänkin käytämään. Miltä tuntuu? Tuo mies, joka meni pyörällä. Huussa taita pai... Joo, oli kyllä aikamoista. Siellä kevätjuhlassa oli hirveästi kaikki Suomi-lauluja ja sitten jotain ihme uutisia siellä soitettiin. Jotain oppilaita keksimiä ja sitten Valtteri tuli facepalm, kun tuli rappijuttu. Mikä mielipide? Olin hämmentynyt. Jääkaapissa. Olin hämmentynyt. Joo, ja sitten mä lauloin siinä mukana, koska mä muistan melkein kaikki sanat siitä ja silleen, että se on aika helppo. Sitten jotkut tuli silleen, joo, hyvä räppi. Ja sitten joku huusi ihan täysin siellä Jere PVP. Mä katsoin sen, what? Sain kiinni. Siellä on brooli kenttä. Tässä ollaan nyt menossa kotiin päin. Ja nimittäin minun katsojille ja Verbosen katsojille semmoista asiaa, että Verboselta on tullut nyt tämmönen CSK-sarja, että se tekee tyyliin melkein joka päivä CSK-videota ja sit välillä ei tuu, jos ei ehdi. Elikkä CSK-sarja, se pelaa jotain deathmatchia, pelaat sä arms racea ollenkaan. Ja sitten rento, elikkä kasuaalia, mut sitä vielä odotetaan, että tulee toi competitive, eli kilpailullinen peli. Niin sitä pääsee sit pelaamaan, eiks niin? Joo. Elikkä CSK-sarja. Niin kuin huomaa, Verbonen ei tykkää julisteista. Jes! Ei tullut metroa vielä.
se tarkin. Vuosaari ja Mellunmäki. Onks kivaa joka päivä mennä aina tänne Sörnäsen metroasemaan? Aina on kivaa mennä aina Sörnäsen metroasemaan. Onks tää hieno paikka? Joo. Hashtag ole hyvä Helsinki. Hyvä Helsinki. Voi suuri ja mahtava rastu. Voi suuri ja mahtava rastu. Valtteri! Ujo! Meja! Tiedätkö, et... Mistä? Ai se tirpeä. Me olemme itse Rastilassa ja arvatkaa mitä me tehtiin. Elikkä, jos tiedätte semmoisen biisin kuin Elkka Rap, tai Elkka pelkästään, jonka mä oon tehnyt sen, se Suomen kovin tubettaja, joka voi jopa PewDiePiekin päihittää, niin siitä on tulossa musavideo. Siitä ihan alkuperäisestä biisistä, ei remixistä. Tää ei oo mikään remix, vaan tää on musavideo. Elikkä jos teitä kiinnostaa sitten katsoa, kun se tulee varmaan tänään tai huomenna, riippuu milloin tää video myös tulee, että semmoista sitten. Ja nyt me ollaan täällä Rastilassa. Tää on upea ranta, mutta täällä on aika vähän ihmisiä, mutta se on oikeasti silleen aika hyvä, että se on sitten paljon helpompi kuva sit musavideot täällä. Mut kyllä mä luulen, että sitten kun kesä tulee ja... Tai ei nyt ihan viikonloppuna tuu vielä kesää, nyt on vasta tulossa talvi tai... En mä tiedä, onko nyt jo talvi, mutta nyt on joulukuu ja... Semmosta. Mut eihän tää näytä ollenkaan talvelta, kun ei täällä ole lunta ollenkaan. Ja semmosta, että nyt tuli kuvattua sitten musavideo. Varmaan ootte toivonutkin semmosta, että ei näkyis pelkkään kuvaa ja audiota. Et se olisi myöskin jotain semmoista heilumista siinä taustalla. Et sit olisi niinku paljon kiinnostavampi seurata ja verpanen auto siinä. Ja sitten jos ei ole niin paljon porukkaa ja tulee uutta musaa, niin varmaan täällä kuvataan sitten lisää tämmösiä itse musavideo. Elikkä tässä oli Verpanen meidän kuvaajana musavideossa, jos ihmettelette, että kuka kuvasi silleen, että se kamera heilu välillä. Mut se ei kuitenkaan haittaa, se kuuluu musavideoihin ja silleen. Ja nyt me oltiin täällä laiturilla. Ja ei tässä muuta. Mä en oo vlogaaja, mutta tällä kertaa tuli taas vlogia, koska ei jaksanut tehdä mitään muuta. Ja mä en tiedä, tuleeks pelivideota sitten viikonloppuna. Riippuu onko fiilistä tai onko sitten jotain muuta menoa. Mutta mun puolesta tää video voisi olla tässä, elikkä tykkää ihmeessä jos pidit. Lähetä kommentti alas, jos on kysyttävää tai muuta kerrottavaa. Ja ihmeessä tilaa kanava, jos et oo vielä tilannut. Tänne tulee kaikenlaisia videoita, mä en voi ihan määritellä, että minkälaisia, koska tänne tulee hirveästi randomi sisältöä. Tääkin on sille vähän erikoinen, koska en mä yleensä kuvaa uimarannalla tai kuvaa tän tapaisia vlogeja, mutta tämmöstä. Ja silloin kun ootte painanut tilausnappia, niin painakaa myös kellonappia. Sulle tulee jo aina ilmoitus siitä, kun mulle on tullut uusi video. Ei tässä muuta. Näkemiin kaikille, se on mun puolestaan morjens!